Tästähän taitaa tulla oikein vanhan ajan nyrkkitappelu. Siltä vaikuttaa. Seriffi luuli tätä reiluksi nyrkkitappeluksi. Jaa, minäpä valehtelin. Seriffi on nyt hyvin vihainen. Seriffi murskuu! Anta perkele! Use this! Hand it over. Ja Setä-Samuli vaan! Aiskahtaa kusetuksella. Don't worry. I'll take good care of it. Gotta go. If I were you, I'd get off this island too. Oi, paska! Perkele!